Kauan sitten minulla, Kirvesmäen Heikillä, tai Kirvesheikkinähän minut paremminkin tunnettiin, niin minulla oli unelma. Tai suunnitelmaksi minä tämä itse paremminkin sanoisin. Näitä Kuivajärven ja Isokotajärven erämaajärviä vuosikausia kierrelleenä ja tälläkin kankaalla useamman kerran erätulilla istuissani, niin minä olin tuumaillut ja puntaroinut asioita ja tullut siihen tulokseen, että kyllä se tuo Isokotajärvi on paljon ylempänä kuin tuo takanani oleva Kuivajärvi. Ja siitähän sitten se ajatus lähti itämään, että mitenköhän olisi, jos minä tuo Isokotajärve kuivaisin viljelysmaaksi kaivamalla kanavan tähän kannakselle. Hulluhan se tuo mies on, sanottiin. Ei tule onnistumaan. Vaan kuivattiin ihan Kalajanjärvikin, minä totesin. Ja iskin lapion kiviseen kankkaaseen. Kaivoin päivän. Ja kaivoin yön. Seuraavaan aamuun. Ja sitä seuraavaan. Kaivoin helteellä ja kaivoin vesisatteella. Räntäsatteessa väänsin näitä kiviä ja punnersin tuonne kaivannon reunalle. Yksinäni täällä erämaan rauhassa. Mahoton urakka, minulle sanotti. Ei tuu onnistumaan. Mutta minä olin toista mieltä. Sisulla tästä selvittää. Ja jatkoin kaivamista. Kaivoin vuoden. Ja kaivoin toisen. Jos kolmannenkin. Mutta pakko minun oli tunnustaa. Mahoto oli se urakka. Kuivamatta jäi Isokotajärvi. Mutta jäipähän tämä kanava kuitenkin. Muistoksi teille ja tuleville sukupolville. Katsokaa kätteni töitä. 65 metriä pitkä on tämä kanava. 10 metriä leveä. Ja yli 3 metriä syvä. Olkoon tämä, ja säilyköön tämä muistomerkkinä, millaista elämä oli 1800-luvun lopulla. Niin. Ja eihän siitä kyllä tuosta kivisestä Isokotajärvestä viljelysmaaksi olisi ollutkaan. Enempi siitä on teille iloa, kun se vedenpinta välkehti auringonpaisteessa. Jatkakaa te matkaa, niin minä vielä yritän kuitenkin saada tämän urakan valmiiksi. Kiitoksia.